Voisko do something? Get in the car! Älä aja sitä päin, että se heittää sut helvettiin. Aja täysistä päin, Shifti on kaasu, puusti. Mä tulen! Hei! Pois. Se on vaan toi triceratop. Hei, ota mut kyytin. I'm gonna save you. Osku, get on the car. Get in the car. Get in the fucking car. No! No! Se syötiin. Mitä sä taas full hopeat, kiitti Osku. Ei! Mitä toi oli? No, kiitti Osku. Oh, Reko! Yeah. Reko! Back. Ei mä tipuin. Ei! Joo, ei. Jaha, Venna, mä putosin. Mä menen syömään. Mitä? Ei! Mitä sä teet? Oh, mä pöllitän. Sä ajoitus Jerry naas. Mä meni tonne. Moro, Jerry! Okei, mä tuon. What? What have you done? Silmä Jerro hengis vielä. I'm going to help him. Ei! Don't worry, mä tuun revaan sut. Mut itse. Ei kun se ei heitä meitä, voi kura. Se mitä se kuolee. Au! Sä tapoit, ei kun ei se kuollutkaan. Anna ne mun päältä ajaa! Mitä vittu? Ei, älä kuole! Kiitos autosta. Ei, fuck you! Laatu! Miksi toi päätä meni vaan? Miksi se on pöntä meni päällä? Mitä tuolla pöydän tapahtuu?